Eikös tää oo se kuuluisa tauti? Porilaisten marssi. Eikös tästä oo tehty oikein tauti? Ja näille vedostauluille kertokaapa hinta. 5 euroa ensimmäinen, 5 euroa toinen, 10, oliko, oli, 10 euroa ensimmäinen, 10 euroa toinen, 15 ensimmäinen, 15 toinen, ja 15 euroa, ensimmäinen toinen, ja kolmas kerta, nyt, 15. Kirjoituksella ja moottoripyörä ajo asu. Eli Paten kypärä, mitä hän on käyttänyt Paten nimmarilla ja moottoripyörä ajo asu. Ja 100 euroa tarjottu, kiitoksia. 100 euroa tarjottu, Ritosen nousulla mennään vielä missään. 100 euroa, ei 105. 120. 120 ensimmäinen. Niitä saa vetoakin tuolla pelikän takiinkin päällensä. 125. 125 ensimmäinen. 150. 150 ensimmäinen. 150 toinen. Ja 150 euroa. Ensimmäinen, toinen ja kolmas kerta. 150. Tämä on tietysti yhtiön puolesta, ja täytyy sanoa, että kyllä Tampereella oli reipas yleisö ja mukava yleisö. Kiitoksia teille! Sydämellinen kiitos! Kiitoksia, ja muistakaa tiistaina 24.00 vaikka 21.00.